Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Olen tässä miettinyt, että kuka nykyisin tätä Suomen ulkopolitiikkaa oikein johtaa. Jos käytännössä katsomme tätä Ukrainan kriisin mukana tullutta asiaa tai sodan mukana, niin selvästi meillä on lähestulkoon koko ajan joka päivä Mika Aaltola jossakin ottaa kantaa ulkopolitiikkaan ja mitä pitäisi tehdä. Ei hän enää edes esitä vaihtoehtoja, vaan hän esittää selkeästi, että näin on tehtävä. Hän sanoo hallitukselle, presidentille, pääministerillekin ihan selvästi tekstimuodossa on selkeä, että niin kuin ei enää ohjeita, vaan jopa ihan käskyjä. Ja Mika Aaltola, minkälainen ulkopoliittinen asiantuntija hän on? Vaikka mitä muuta sanotaan, hänellä ei ole sotilaskoulutustakaan, hän ei ymmärrä sotilasasioista varmasti yhtään mitään. Hän ei ole talousasioista ymmärrä, hänellä ei ole diplomaattikoulutusta, ei hän ymmärrä semmoisista diplomaattiasioista mitään. Hän ei ole myöskään politiikka, hän ei ole mitenkään vastuussa ollut yhtään mistään milloinkaan. Ei hänellä pitäisi olla minkäänlaista roolia ottaa kantaa ulkopolitiikkaan Suomessa. Sen ulkoministeriö ja ulkoministeri on sanonut hänelle, tasavallan presidentti on selvästi antanut ymmärtää, että tämä ulkopolitiikan johto pitäisi olla niin, että tasavallan presidentti johtaa ulkopolitiikkaa yhdessä valtioneuvoston kanssa. Eli presidentti on se johtaa. Ei valtioneuvosto johda presidenttiä, vaan presidentti johtaa valtioneuvostoa. Ja sitten sillä tavalla hoidetaan meidän ulkopolitiikka. Siinä ei puhuta mitään ulkopoliittisesta instituutista tai Mika Aaltolasta tai kenestäkään muusta. Jotenka tämä on aika erikoinen, kummallinen asia. Ja kyllähän siis jotenkin tämä täytyisi saada normalisoitua, tämä meidän ulkopolitiikan johto. Ja se on tietysti, jokainen meistä ymmärtää, että presidentin kerran tehtävä on tämä ulkopolitiikan johto, niin Mika Aaltola, vaikka hän antaa ymmärtää, että ei muka ehdokkaaksi ryhtymässä, SDP:llä ei tunnu olevan ketään järkevää ehdokasta tällä hetkellä, niin joka tapauksessa varmaan on käynyt vähän mielessä, että voisiko olla presidentti ehdokas. Ja ajatelkaa, että nyt siis meillä on henkilö jo nyt, johtaa mukaan ulkopolitiikkaa, jolta puuttuu, joka on täysin kokematon ulkopolitiikassa. Jos me tekisimme ulkopolitiikkaa koko ajan, niin kuin Mika Aaltola on sanonut, niin kyllä olisi poukkoilevaa. Ja kun otetaan huomioon, että hän on täysin yksipuolinen Yhdysvalloissa, hän ei millään lailla näe mitään muuta hyvää kuin tämän demokraattisen puolueen, ja nyt siellä on jo edustajan huoneessa republikaani enemmistö, eli aika huono lähtökohta on hänen hoitaa ulkopolitiikkaa sinne Yhdysvaltoihin. Kiinan hommista hän ei tunnu tietävän mitään eikä halua niistä edes puhua. Turkin asiakaan hän ei oikein ymmärrä ollenkaan, ei sitä uskonnollista taustaa, ei sitä konfliktia, mikä siellä on. Ukrainan kysymyksestä hänellä ei tunnu olevan myöskään minkäänlaista järkevää käsitystä, koska koko ajan mitä hän sanoo osoittautuu sitten vääräksi ihan vähän matkan päästä. Tietysti hän saa kannatusta sellaisille, jotka ei niin kuin välitä politiikasta tai seuraa eikä mieti kuka on vastuussa yhtään mistä. Sitten hän lähtee jollekin Turkin matkalle, joka ilmeisesti ei ole sopinut kenenkään kanssa mukaan, että hän voi tutkijana mennä. Voi hän tehdä tutkimusraportti, mutta kyllähän se järkevää on sopia. Ja koska hän ei ole ulkopolitiikan johtaja, hänen pitää sopia se presidentin kanssa ja tietysti myöskin ulkoministeriön kanssa. Mutta ei hänen pitää mennä antamaan lausuntoja jokin tämmöisissä kysymyksissä, joista ei ole vielä mitään päätöksiä. Ikään kuin pyrkiä vaikuttamaan sen, että päätökset olisi jo tehty. Ja se, että kenen kanssa hän ylipäänsä neuvottelee, mikä viittaa, että hän on minkään virallisen tahonkaan kanssa neuvotellut tämän tutkija Vanhasen kanssa, vaan minkään torikauppian kanssa ovat puhuneet. Eikä tällä lailla voi ulkopolitiikkaa hoitaa, että lähdetään 1-2 ja annetaan tuosta vaan jotain lausuntoja. Eli tämä on vakava paikka.
Mika Aaltola selvästikään ei ole kypsä eikä sopiva ryhtymään mihinkään poliittiseen virkaan, puhumattakaan nyt presidentiksi. Niin miksei tätä voida niin kuin myöntää? Ja joku sanoi, että hän niin kuin kasvaisi johonkin tehtävään. Hänellä on kuitenkin jo aika kypsä ikä, tuskin hän kauheasti tulee muuttumaan, eikä hänellä ilmeisesti ole edellytyksiä oikeasti tämmöiseen kypsään ajatteluun. Ei mikään viittaa, kun hän kirjoittaa, jos luette hänen tekstiään, se on tämmöistä proosaa, mutta siinä ei ole niin kuin asiaa juuri ollenkaan. Ja aina se, mitä hän sanoo, niin se on vaan tämmöistä kevyttä heittoa ja se osoittautuu kohta vääräksi. Ja ainakin osittain. Niin nyt meidän pitäisi saada tämä ulkopolitiikka oikeasti tasavallan presidentin johdolla valtioneuvostossa tapahtuvaksi, että me saadaan tähän ulkopolitiikkaan joku tolkku. Muuten tämä menee niin sekavaksi, että kohta ei kukaan enää tiedä, kuka Suomessa hoitaa ja johtaa ulkopolitiikkaa. Ja kansalla se menee ihan sekaisin. Ja tämmöiset, jotka fanittaa Mika Aaltolaa, niin se on ihan sama, mitä hän tekee, mutta hän toimii tämmöisenä idolina, tavallaan niin kuin alkavana kulttijohtajana. Se on sama niin kuin Sanna Marininkin. Eli nämä seuraajat omaksuu, että mitä tahansa hän sanoo, niin on hienoa. Eli joku tässä oli kysellytkin joltakin, jotka oli sitä mieltä, että Mika Aaltola on tosi hieno ja kaikki on mahtavaa, niin sitten, että mitä voisi sanoa, niin ei ollut mitään järkevää sanottavaa, kun korkeintaan ulkonäöstä puhuivat. Niin onhan tämä nyt, jos politiikka menee tämän Sanna Marin ja Mika Aaltola johonkin ulkonäköasioihin, mutta tämmöistä se oikeastaan politiikan alennustila. Kun pitäisi hoitaa politiikkaa, pitäisi katsoa kansan parasta ja yhdessä miettiä, eikä että joku Mika Aaltola sieltä metsästä huutelee. Kyllä tämä on mennyt aika alas tämä koko homma. Ja kyllä tämä varmaan tämä ulkopoliittisen instituutin rooli siellä neuvottelukunnassakin sitten on keskusteltu, niin pitäisi palauttaa ihan normaaliksi. Ovat vaan virkamiehiä, joiden pitäisi tuottaa jonkinlaista tutkimustulosta sitten näiden politiikkojen ja toisten virkamiesten käyttöön. Mutta ei ne tutkimustuloksetkaan kovin vakuuttavia ole. Kiitos teille oikein paljon. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Näin. Minä peukutan teille. Jos tilaatte, niin se ei maksa mitään. Jotenka tilaaminen, peukuttaminen, tykkääminen, tärkeintä on, että tämäkin video leviäisi. Ja lopultakin sitä kysymystä ruvettaisiin kysymään, että kuka tätä Suomen ulkopolitiikkaa oikeasti johtaa? Mihin me ollaan menossa? Missä me olemme? Mihin me haluaisimme olla menossa? Ja kuinka sinne mennään. Ja siihen liittyy myöskin tämän hallinnon operoiminen, että kuka, se on hyvin oleellista ulkopolitiikassa, sitä ei voi kuka tahansa johtaa, kuka sitä oikeasti johtaa. Hyvä kysymys, sitä kysytään ulkomailla, ollaan aivan ihmeissään. Republikaanitkin ovat aivan ihmeissään näistä Mika Aaltolaan, koska hänet tunnetaan demokraattien kannattajana, niin ei tämä nyt kyllä hyvää tee sinne meidän Yhdysvaltain suhteille, josta on kiinni meidän NATOon pääsy kuitenkin jollain lailla, niin Turkin ja Unkarinkin kohdalla sitten. Siis tällä hetkellä me olemme aika vaikeassa tilanteessa, eikä yhtään, kyllä siihen syyllinen on myöskin Mika Aaltola näillä lausunnoillaan ja toiminnallaan ja vastuuttomalla toiminnallaan. Hän ei tietysti aiheuttanut sitä, että se on ratifiointi, mutta se, että hän hämmentää ja sotkee tässä tärkeässä tilanteessa. Eli presidentti ainakin on ajamassa ulkopolitiikkaa niin, että Suomi pyrkii Ruotsin kanssa yhdessä rintarinnan sinne NATOon. Ja Mika Aaltola taas selkeästi otti kantaa, että tilanne on se muka, hän on jonkun kanssa Turkissakin neuvotellut, että Suomi voi mennä erikseen ja Ruotsi erikseen. Mutta se ei ole siis Mika Aaltolan tehtävä tämmöisiä julkisuuteen antaa tämmöisiä lausuntoja, vaan ulkopoliittinen johto neuvottelee ja tutkii eri vaihtoehtoja. Ja sitten katsotaan, mihinkä johtopäätöksiin ja lopputuloksiin tullaan.
Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan näidenkin tärkeiden asioiden äärellä. Hei hei!